Ja nyt käymme läpi käyttäjien hallinnan Exitilin Eximian päässä. Olemme kotisivulla ja täältä löytyy asetukset-valikko ja sieltä edelleen käyttäjät. Menemme sinne. Tulee näkyville lista järjestelmän käyttäjistä. Niihin liittyvät toimintamahdollisuudet sekä lista asiakkaista, heidän osastoistaan ja koulutuspaikoistaan. Näihin palaamme myöhemmin. Nyt luomme uuden käyttäjän plusmerkillä. Asiakkuus, asiakkaan osasto, käyttäjäryhmä eli oikeudet, henkilötiedot, sähköpostiosoite ja puhelinnumero. Näitä tietoja tarvitaan, kun käyttäjälle lähetetään tunnuksia, salasanoja ja linkkejä tähän ohjelmiston käynnistyssivulle. Salasana on oletusarvoisesti voimassa. Seuraavat puoli vuotta, puolen vuoden päästä käyttäjää Martti ruvetaan sitten varoittelemaan. Vaihdoppas salasana. Luodaan uusi. Ja se oli siinä. Käyttäjälle lähetetään tervetuliaissähköposti ja samanaikaisesti hänelle lähtee myös tekstiviesti, jonka sisältö näyttää tuommoiselta. Käyttäjä voi siis vaihtaa omaa salasanaansa, muita tietoja hän ei pysty itse vaihtamaan. Myös tästä moduulista on mahdollisuus vaihtaa käyttäjälle uusi salasana esimerkiksi unohtuneen tilalle. Täältä i-painikkeen alta löytyvät tiedot, joita voidaan muuttaa. Käyttäjää voidaan vaihtaa osastosta toiselle, hänen asiakkuuttaan ja yhteystietojaan voidaan muuttaa. Mutta vaihdamme hänen salasanansa painamalla lukkoa ja käyttäjä sai jälleen uuden sähköpostin. Käyttäjätili voidaan tilapäisesti ottaa pois käytöstä ruksaamalla käyttäjä passiiviseen tilaan ja sitten taas palauttamalla käyttäjä aktiiviseen tilaan. Ja viimeksi käyttäjä voidaan poistaa koko järjestelmästä tällä tavalla. Näin.